Ja sunnuntai-päivää vaan kaikille. Nyt voitaisiin ruotia taas päivän kommentit läpi. Mulla onkin tässä jo kohta kiire, pitää mennä Prismaan nostaa salaattiainekset. Sillä edellytyksellä, että ne olisi tänään auki. Eilähän ei ollut mikään auki. Piti mennä ABClle ostaa saarioista jauhelihapizza. Ja sitten mä poljin pyörällä tuonne Talvisiltaan, jotenka taittui taas ihan mukavasti kilometrejä siinä. Siinä. Onpas hyvää viileitä vettä, kun juot sen Fisherman's Friendin päälle. Täällä on ajateltu sitä, mitä mäkin oon ajatellut. Ootas nyt, kommentteja on. Onneksi niitä on. Luetaan niitä, niin päästään taas kerran tosi helpolla. Mut ne on vähän niinku mennyt hajanaisesti silleen, ettei oo kivasti kaikki kommentit yhden videon alla. Vaikeutettu mun duunia. Kertokaapas ihmiset, että mikä biisi soi 3.30. Mikäköhän se sit ois ollut toi? Ai niin joo, oi hitsi, se on varmaan ollut niitä tai Dubi tai Breaksin biisejä, mitä Jarra soitti. Elikkä täytyy häneltä kysäistä, niin sit voin välittää tiedon eteenpäin, ellei joku viisaampi pysty sitä ratkaisemaan sitä ennen. Rippadaa, rippadaa. 30 on tullut, Whirlpool on tullut Niin joo, aivan luettu varmaan sitä Marion manuaalia, niin sen vuoksi. 5/5, koska pillerit on paras. Samaistuminen ja pillerit on paras. Right. Alright. Oli muuten eilen karaokes, lauloin Tears in Heaven, Come Together. Ja sitten toi, mikä se viimeinen oli? Ai niin, toi Samuli Edelmanin niin Peggy. Se oli aika sairasta ja mä en koe, että olisi kauhean hyvin mennyt, mutta menipähän kuitenkin. No niin, katso taas. Ootko muuttanut? En ole muuttanut tosiaan. Tää on edelleen tää kämppä, semmonen harvinainen huvi ja herkku, joka loppuu tiistaina joskus iltapäivällä. Eli saattaa tulla vielä aamun kommenttikatsaus tiistai-aamuna, mutta sen jälkeen tää koko prokki, se on kaput. En muistanut ollenkaan, että olet ollut paljon lihavampi alkuaikoina. Tämä tuli mieleeni vain, koska katsoin Evon Channelilta ekoja videoita. Muistan hyvin, kuinka nauroimme kaverin kanssa yläasteen ATK-tunneilla leluhetki videolle. Nykyään arvostan sinun tätä channelia kuitenkin paljon enemmän. Jatka samaan malliin ja kiitos videoista. Sitä ei tosiaan tule ikinä varmaan selvittää kukaan, että miksi mä perustin tämän kanavan. Kyllä sen piti olla jotain kuvalaudalle tuittuilua silloin aikoinaan, mutta on se silti tosi positiivista, että on pystynyt valottamaan vähän sitä ihmisen kääntöpuoltakin. Mä oon se aika monta kertaa todennut, että jos mä olisin semmoisessa evomoodissa niin 24/7, niin tämmöisen ihmisen kanssa yhteiselo voisi käydä jokseenkin haasteelliseksi. Oli aika George Carlin maista kamaa graffitissa. Repesin mopokarhuun. Joo, siellä oli kaikkea semmoista mukavaa juttua. Olisi ollut kiva perehtyä niihin vähän enemmän, mutta mulla oli sitten jo vähän kiire kotsuun. Ja se video oli ihan saakelin iso. Siinä kesti joku, ai niin 140 minuuttia taisi kestää uploadissa. Mutta ei se mitään, koska nyt kun se on online, niin me ollaan tehty iso voitto. Se on niin iso saavutus, vaikkei sitä välttämättä aina niin kuin ihminen, joka katsoo näitä videoita, siis kyllä varmasti arvostatte tätä, mutta ei välttämättä tiedä sitä, että kuinka paljon efforttia siihen menee, niin no, ihan sama. Kyllähän sä nyt voit laittaa vaikka joku TV-sarjan pyörii telkkariin ja katsoa sitä samalla, kun se uploadautuu. Hyvä video, ensi kerralla pyöräilet Lappiin asti ja otat videomateriaalia koko reissusta. Ainakin voisi ajaa sen saman tien päähän, missä alkaa sitten lentokenttä, ja sekään ei vielä olisi varmaan kovin pitkä video. Mutta sit se olisi tavallaan sen entisen toistoa ihan sillä tyystin, koska siinä olisi se sama polku. Mä en edes tiedä, onko se Uudenmaan katu vai Hämeen katu, mutta joka tapauksessa on silleen, että jos mä sinne päin ajaisin, niin ennen pitkään tulisi sitten se lentokenttä vastaan. Onko tää joku laillinen seinä?
Jaksaisitko käydä välillä ottamassa kuvia biisseistä? Joo, voin toki. Mulla on vaan vähän kurjat kamerat, mutta mä voin koittaa lainaa Lassen veljeni järkkäriä, niin sit ehkä sais vähän parempia kuvia. Ja todellakin se on remontointin ajaksi pystytetty semmonen, mikä erottaa tavallaan, kun ne rakentaa siihen sitä vitsin kauppakeskusvillajuttuun, niin mun käsittääkseni se on niinku tehty siihen, että se rajaa sen työmaan alueen alun, ja sitten siihen sai luvan kanssa käydä tekemässä niitä juttuja. Sääli vaan, että jotkut on jo töhrinyt niitä hienoimpia, mutta kuiteskin se oli semmoinen kiva prokkis, mikä sitten houkutteli semmosia ihmisiä paikalle, jotka olivat alan harrastajia ja ehkä vähän enemmänkin kuin harrastajia, koska muutamat niistä tekeleistä oli mun mielestä aika näyttävän näköisiä. Tuomionpäivänä tuo kirkko varmaan sinkoaa avaruuteen, se voi olla, mutta se aukeaa varmaan silleen, niin kun sehän on semmoinen kolmio, niin se voi aueta silleen ja sitten sieltä paljastuu kaikenlaisia prokkiksia. Onkohan maatuskat tehty kunnioittain itse evoluutiomiestä? Niin, ei tiedä. Nykyään näkee maatuskoja kaikkialla ja mä en usko, että se olisi niin tunnettu video, että siihen olisi tavallaan reagoitu. Mut joo, hyvä toi lopetus munkin mielestä. Se ei ollut suunniteltu, mutta kyllä se tavallaan sen tavallaan arvasi, että näin se tulee päättymään parhaassakin tapauksessa. Kyllä täällä oli S-Marketti auki. Erittäin onnekas oot ollut, koska meillä ei ollut mitään auki. Meillä ei ollut silleen tyyliin. No meillä oli yksi Siva ja mä en siellä käynyt. Ja sitten tietysti se APC. Mutta kyllä mä, no, karkkii sain, joten kaikki on hyvin. Herra Kuvalautalainen, oletko ajatellut Taxi Driver-maista kampausta? Sopisi sinulle, mutta kunhan ei sitten omaksu niitä Taxi Driverin aatteita, mutta ehkä tuosta voisi vetää silleen, niinku, semmoisen, mut vähän niinku paksumman keesin silleen helvetisti pois ja sivuilta. Ja sitten olisi kiva myös tasoittaa tästä ja takaa ottaa pois ja sitten jäisi tämmöinen tähän eteen. Sekin voisi olla ihan kiva. Mutta kaikki aikanaan annetaan reuhkan rehottaa toistaiseksi. Apua, täällä on täällä on niinku probleemia nyt, mitenköhän tää video, mä en nyt jaksaisi ihan suunnattoman isoa video laittaa uploadautumaan, varsinkin kun siinä tulee sitten se itse editointiprosessi kestää joku 7 viikkoa, mutta antaa nyt mennä, mä editoin sen sitten ja laitan varmaan iltapäivällä online. Jei, huomasit kommenttini. Olet kyllä oikeassa. Yksin pystyy ratkomaan joitakin probleemoja, mutta sosiaalisempi approach on kyllä tehokkaampi. Niin, ehkäpä näin. Sekin riippuu niin paljon ihmisestä, tilanteesta, ajankohdasta ja mielenlaadusta, että ei pysty tolleen ihan lennosta heittää, mikä olisi kaikille se soveliain ratkaisumalli asioissa näin yleensäkin. Tämä voi olla hieman erikoinen kysymys, mutta mitä teit ensimmäisten Sivarin jälkeisten vuosien aikana? Siinähän tuli oikeasti semmoinen olo, kun mä viimeisen kerran kävelin sairaalasta pois, niin mä olin silleen, että tämä oli viimeinen kerta, kun mun oli pakko jotain. Ennen oli pakko mennä kouluun, pakko herää aamulla, pakko mennä Sivariin, pakko valita joku asepalveluksen muoto, tai sitten oli kieltäytyminen, ja oli silleen pakko. Niin sitten sen jälkeen oli vaan semmoinen äidin pakko, että nyt pitäisi mennä töihin sitten seuraavaksi, niin mä olin silleen, että jääköhän tässä nyt vähän niin kuin viihteelle useiksi vuosiksi ja kuinkas kävikään, niin tuli jäätyä. Yleisfiilikset oli aluksi vapautunut, mutta sitten toisaalta taas ehkä vähän masentunut, kun ei oikeastaan ollut mitään sitten täytettä enää elämässä ja sitä ei oikein osannut aktivoitua sitten itse enää niin hyvin. Ja sitten jäikin MMORPG:iden ihmeelliseen maailmaan vuosikausiksi jumiin. Olet hellyyttävää katsottavaa näin lauantai-aamuna. Mun mielestä lauantai-aamun piirretyt on kuitenkin parempia, tai oli ainakin silloin 90-luvulla. Jos joku muistaa, milloin Hiimeni tuli, niin voisi mua vähän briefailla, koska Hiimen on tullut. Mä mietin lähinnä sitä esitysaikaa, koska onkohan se ollut lauantai-aamun piirretty, koska mun mielestä Turtles oli lauantai-aamun. Ja sit silloin tuli myös jotain hirveätä tuubaa, ja sunnuntaina varsinkin oli mun mielestä se tuskallisempi sektio, että silloin tuli jotain huonoja piirrettyjä. Tunnelma ja biisi tykkää,
Tekis kyllä mieli lähteä iltaisella kaupungilla kuvailemaan ihmisiä valovirtaa. Joo, mäkin ajattelin, että olisi muutenkin ihan sovelias juttu, mutta sitten taas kun mä tuosta pikkunäytöltä kattelin niitä videoita, niin ne näytti paljon mairittelevammalta kuin mitä sitten lopputuloksessa, ja se oli vammainen, kun se loppui silleen töksähtäen kesken, mutta ainakin se oli semmoinen loppukevennys, mitä ei mun videoissa vissiin ennen olla nähty. Muuta kuin tietysti Itiksen kronikoissahan oli semmoinen eräänlainen loppujuttu, mikä vähän mukaili tota, mutta olkoon nyt kuitenkin. Mukava katsoa videoitasi, oot tosi mukava persoona. Joo, no kaikkihan me vedetään tietynlainen naamari, varsinkin näitä YouTube-videoita varten varmastikin, että ei välttämättä anna semmoista kokonaiskuvaa ihmisestä, mutta teen parhaani. Oot tosi evoluutiomiehestä sen verran, että mulla on samanlainen idioottihuumorinta. Ei se ole idiootti, se on sofistikoitunut semmoinen superhyperhuumorintaju, mikä vain harvoille aukeaa. Et niille, joille aukeaa, niin sitten naurattaa, toivon mukaan. Mutta ei sitä viitsi harrastaa ihmisten ilmoilla, suljettaisiin vielä laitokseen. No mä joskus kiekunut tyhmyyspäissäni keskellä Helsingin rautatieasemaa, mutta ei siitä sen enempiä. Oon välttynyt laitokselta toistaiseksi. Muutenkin ainoa, joka sitä kunnolla ymmärtää, on eräs lähisukulainen, jonka kanssa on viettänyt suuren osan lapsuutta. Mulla ymmärtäjäksi lähimmäksi pääsee varmaan veljeni, joka toisaalta siinäkin on semmoinen juttu, että en mä nyt ehkä usko, että hänkään ihan täysin kartalla kaikista mun sekoiluista on, mutta kuitenkin riittävästi, että meillä voi olla hauskaa yhdessä ja on sillä ihan ihkuu. Joo, nyt tää rupeaa olemaan nipussa. Täällä oli vielä joku tämmönen loppukaneetiksi kelpaava juttu. Eli loppukaneetiksi kelpaa RIP ylilautavideota kehiin. Mä olin silloin just ylilaudalla, kun se hetkeksi laitettiin piloillaan kiinni ja sitten se melkein heti palasi. Pitikin nyt muuten tarkastaa, että aukeako se vielä. Joo, kyllä se aukeaa, mutta en mä kyllä kauheasti haluaisi käydä ylilaudalla, koska mä oon huomannut masentuvani lähestulkoon joka toisesta triadista. Niin niinä päivinä, kun mä oon niin kuin tavallaan hyvissä tunnelmissa, niin mä yritän välttää avaamasta koko installaatiota. Ja en olisi varmaan tehnyt muutenkaan videoa, koska en jotenkin pysty samaistumaan, vaikka niissä miiteissä on käynyt, niin tuntuu, että yhä vähemmän kosketuspintaa on näille nykypäivän imagebordeille. Mut joo, tässä oli nämä sunnuntaisessiot. Nyt vois varmaan pikkuhiljaa ruveta editoimaan tätä kasaan ja me nähdään taas toivottavasti huomenna aamulla. Huomenna aamulla ei varmaan voi lenkillä käydä, koska on polvet vähän tosta pyöräilystä mennyt silleen juntturaan. Että kyllä tää oli tässä. Mä luulen, että me nähdään taas huomenna aamulla, niin jatketaan sitten tästä aiheesta lisää. Moikka!